No niin. Morjesta taas meidän Jouni ja Sirian ministerin puolesta, että Sirjakulta on tällä hetkellä Ruotsin laivalla ja toivottavasti hänellä on ihana ja aurinkoinen päivä siellä työkavereiden kanssa. Ja me täällä sitten Justiinan kanssa sitten halutaan tuoda teille kuitenkin sanaa ja jutellaan vähän, että minkälaisia ihania asioita Jeesus on tänään mun sydämelle puhunut ja minkälaisia ihmisiä hän on tänään tuonut niin kuin mun luokse. Jotenkin Jeesus on tänään puhunut semmoisesta asiasta, että miten meidän tulisi niin kuin kutsua niin kuin Jumalan valtakuntaan nuoret ihmiset tekeen täyttä totta Kristuksen rakkaudesta ja tekeen täyttä totta niin kuin profeetallisesta muutoksesta ja siitä, että saadaan tämä kansa todella niin kuin läpimurtoihin. Mä haluan niin kuin muutaman asian kertoa niin kuin nuorista ihmisistä ja sitä, mitä Jeesus on tänään mun sydämelle niin kuin puhunut. Mä itse yksi kerta menin tuo Hämeen puistossa, kävelin siellä puistossa ja siellä oli kaksi semmoista parikymppistä tyttöä siellä penkillä istumassa siinä 9:30 aika illalla ja heillä näytti olevan keskenään kovin hauskaa ja kivaa ja itse asiassa koin hengessä, että okei, että mä voin mennä juttelemaan kiitos eräälle molemmat nuoret oli kuitenkin ihan selvimpää, niillä oli sinällään hauskaa keskenään, he heitti siinä läppää ja toinen sanoi, että joo, että hänestä tulee sit isona, niin Tarja Halosen seuraaja ja totesi, että okei, selvä, se on ihan hyvä, että haasteita on ihmisellä ja sitten toinen tyttö totesi, että hän on tavallaan mennyt kihloihin sit naisen kanssa, eli tämä nainen oli sit niinku lesbo ja totesi, että okei, että jokainen tulkoon niinku valinnoillaan ja uskollaan autoaksi, tehköön mitä oikein kokee ja sitten kun me oltiin vähän aikaa juteltu, niin mä kysyin, että okei, että voiko mä niinku rukoilla teidän puolesta, niin mä rukoilin ekana tämän sitten niin kuin lesbotytön puolesta ja kiitos Jeesukselle siitä, että kun hän on valmistanut rukouksen, niin hän koskettaa. Totisesti se tyttö tuli sen rukouksen jälkeen uskoon. Hän koki yliluonnollisen rauhan, rakkauden. Hän saman tien sanoi, että hei, että ilman muuta, että voisit sä rukoilla tuon mun kaverin puolesta, että hänelle sama, minkä hän sai kokea. Sitten rukoilin sen kaverin puolesta. Hänkin sai kokea Kristuksen elävänä siinä hetkessä. Molemmat sai siinä hetkessä tulla uskoon. Ja jostain kumman syystä mulla oli silloin repussa kirja Täydellisen rakkauden evankeliumi. Sitten mä sanoin, että joo. Että nyt kun te olette tullut Jumalan valtakuntaan, niin Jumalan valtakunnassa ei itse asiassa sattumia. Ja tässä on teille omaksi Täydellisen rakkauden evankeliumi, joka on mun elämänkerta ja kertoo siitä, että minkälaista rakkaudellista viisautta itse on elänyt todeksi, minkälaisella sydämen asenteella itse on toiminut ne tytöt siinä penkillä vähän selaili sitä kirjaa ja totesi heti siinä saman tein, että hei, missä me voitaisiin mennä pitämään tilaisuuksia ja kokouksia. Tää sanomahan on ihan mieletön, mikä tässä kirjassa on. Ja tänään Jeesus on puhutellut siitä, että hei, tämmöisiä niin kuin nuoret ihmiset on. 20-parikymppistä ihmistä, ne on ollut muutaman minuutin Jumalan valtakunnassa. Ne on kokenut ihmeen siellä puiston penkillä. Ne on saanut kirja, missä on rakkaudellista viisautta. Ne on kohdannut Jeesuksen oman, joka elää todeksi sitä Jeesus-kallioa, mihinkä mut on kutsuttu. Ja saman tien, että hei, missä me voitaisiin pitää kokouksia, voinko mä ottaa kavereita mukaan. Saman tien innostutaan, saman tien haluan olla niin kuin tekemässä asioita. Ja se, mistä niin kuin Jeesus mulle tänään on puhunut, on siitä, että meidän tulisi niin kuin muistaa että tavallaan se, että minkälaisia esimerkkejä me ollaan muille ihmisille. Mä haluaisin tänään, että sä myös itse mietit niin kuin sitä, että minkälainen esimerkki sä oot muille ihmisille, ei se mukaan, mitä sä niinku tiedät, ei se mukaan, mitä sä sanot, että sä niinku ymmärrät, vaan sen mukaan, mitä on sun rakkauden teot.
miten, minkälainen rinnalla kulkija sä oot, miten sä nostat ihmisiä, miten sä kutsut ihmisissä sen parhaan rakkauden lahjan esille, miten sä niin kuin annat ihmisille vapauden, joka on jollain tavalla niin kuin lahjakkaampia kuin sä, että hei, hieno homma, että sä osaat ton noin hyvin, haluaisit sä niin kuin opettaa ja neuvoa, että miten toi olisi niin kuin mulle mahdollista, miten mä löytäisin niin kuin tavan toimia. Ja tavallaan mä haluan tänään teille sanoa jotain siitä, mikä on ollut mun sydämen asenne elää niin kuin rakkaudellista viisautta todeksi. Mä oon itse ollut Golf Pro, mä tänään kävin tuo Ikean vieressä golfkentällä harjoittelemassa. Se oli yksi kaveri, jota sai hivenen neuvoa, ilmeisesti singelimies, koska swingi oli ihan hyvä. Pientä hienosäätöä ja kaveri meni uudelle tasolle. Mutta kuten siellä mun kirjassa sanotaan, se sanotaan eräästä kaverista, jonka nimi on Tuomas Ruotsila Tammerkolfista. Ja hän pystyi tekemään sen, mikä mulla meni 8 vuotta, niin mä pystyin opettamaan hänelle 2 vuodessa. Tuomas Ruotsila oli 2 vuotta mun opetuksessa. Hän tuli mun opetukseen, hän oli 54 tasoitus. Ja 2 vuotta siitä, kun me oltiin ekan kerran kohdattu, siitä 2 vuotta eteenpäin, hänen tasoitus oli 5. Kaikki mitä mä hänelle sanoin, että sä teet näin tän nyt väärin, sun tulisi tehdä tää näin, se olisi sulle luonnollisempi ja helpompi. Tuomas Ruotsila teki sen heti, se pystyi sen saman tien toistamaan ja seuraavan kerran kun me nähtiin, se teki sen asian edelleen oikein uudella tavalla. 2 vuodessa 5-4 tasoitukseen 5, se on todella ihme Tuomakselta, se on todella ihana lahja minulta, että mä oon saanut hänessä parhaan kyvyn esille. Hän on pystynyt ylittämään niitä rajoituksia, mitä mä en ollut pystynyt ylittämään, koska mua ei opetettu oikein. Mutta mä opetin häntä oikein ja hän sai suoran tien, hän pääsi saman tien huipulle. Ja tässä ajassa me ollaan, että ne, jotka on hyviä paimenia, ne, joilla on rakkauden tahto ihmisiä kohtaan, niin minulla kuin muillakin hyvillä paimenilla, niin meillä tulisi antaa täys vapaus niin kuin palvella, että hei, et vie sää seuraavalle tasolle. Että tossa just niin kuin päivän aihe on se, että miten me saadaan nuoret innostumaan, totta kai kaikki muutkin ihmiset voi niin kuin innostua. Ja se, mitä Jeesus on puhunut mun sydämelle, tässä maassa ei ole yhtään ainoata ihmistä, jota Kristuksen lahjat minussa ei voisi viedä eteenpäin. Joka ei voi saada enemmän kapasiteettia irti itsestään, enemmän luovuutta, enemmän rakkautta, enemmän tietoja, taitoja ja kykyä. Tässä maassa ei yhtään sellaista ihmistä, jota ei pysty viemään eteenpäin. Ja tavallaan, niin kuin, en mä sano näitä asioita sillä, että mä niin kuin reteilen ja voi vitsi, onpa hieno armolahja. Okei, se armolahja on hieno. Mutta tavallaan se, että sitä pitää myös käyttää niin kuin oikeille ihmisille. Mä haluan kertoa niin kuin yhden esimerkin, että te ymmärrätte, mikä on oikea ihminen. Mä olin erään ystävän luona kylässä, sinne tuli flyykelin virittäjä sinne, ja tavallaan niin kuin se, mä juttelin sen kanssa, mä kattelin, miten se viritti sitä, ja mut juteltiin niin kuin musiikista. Sitten hän puhui siitä, että minkälaisia oppilaita hän ottaa omaan niin kuin valmennuksensa soittokouluun. Hän sanoi, että hän ottaa ja koettelee sen oppilaan, että niin kuin, minkälainen sydämen asenne on, miten hän sitoutuu asioihin ja pääseekö se niin kuin eteenpäin. Ja tästä niin kuin Jeesus sanoi niin kuin mulle, että ihan sama juttu, niin kuin minä hyvänä paimenena ja sinä, joka tätä katsot ja kuuntelet, että okei, jos sun vilpitön sydämen tahto on se, että Kristuksen rakkauden lahjat tulee sulla täyteen potentiaaliin, sä esimerkiksi työelämässä pääset täyteen potentiaaliin ja elät sen todeksi, mitä mun kirjassa sanotaan, että me voidaan kilvoitella Jeesuksen tie perille myös työelämässä. Mä itse olen ollut Starikoin instituutissa myynnin kouluttajana, mä oon ollut ICL Datassa suunnittelemassa sähköpostiohjelmien niin kuin koulutuksia, mä oon ollut ISI Avikassa vetämässä luovuuskoulutuksia, mä oon ollut monessa muussa paikassa tekemässä asioita, mihin mulla ei ole mitään virallista pätevyyttä.
Nyt niin kuin maallinen media näkee kauheasti aikaa ja vaivaa, että siellä oli vale lääkäri, siellä oli vale sitä ja tätä. Joo, aivan. On ihmisiä, jotka on valejuttuja. Mutta on ihmisiä myös, jolle on annettu Kristuksen lahjat. Ja joiden armolahjat toimii, joiden hedelmä on hyvä, joiden hedelmä on ylivoimainen. Mut on heitetty ICL-datasta ulos sen takia, että mä olin ylivoimainen siinä työssä. Mut on heitetty Stariko-instituutista pois sen takia, että mä olin liian luova siinä työssä. Ja monesta muustakin työpaikasta. Sinällään mä toivon kaikkea hyvää näille työnantajille. Sinällään se on inhimillistä, niin kuin voisiko sanoa, niin kuin inhimillistä suomalaista kateutta se, että me ei pystytä tavallaan antaa niille ihmisille mahdollisuus ja vapaus toimia, joiden lahjat on paremmat, joilla on yliluonnollisia kykyjä tehdä ja synnyttää uusia asioita, luoda uutta, luoda sitä, mikä on hedelmällisesti ylivoimasta vanhaan verrattuna. Mutta tässä on niinku kyse se, että sen takia Jeesuksen omien pitää oikeasti puolustaa niitä, joilla on profeetallinen tehtävä, puolustaa niitä, joilla on eturintaman työ, puolustaa niitä, jotka synnyttää ja luo uutta, jotta tämä kansa näkee uuden ajan, jotta ihmiset innostuu. Me voidaan Sirian kanssa olla viemässä ihmisiä yhdessä elämässä eteenpäin. Meillä on armolahja tulla teidän kanssa esimerkiksi yhdessä erilaisiin niin kuin harrastuksiin. Itse olen ollut niin kuin golfissa opettajana, mä oon toiminut jousiammunnassa opettajana, mä oon toiminut minigolfissa opettajana, mä oon toiminut keilailussa opettajana ja niin edespäin. Et harrastuksia ja potentiaalia riittää. Ja jälleen kerran ei ole kyse siitä, että mun tarvitsisi niin kuin päteä. Vaan kyse on siitä, että eihän se lahja ole mua varten. Vaan niin kuin Tuomas Ruotsilla kahdessa kesässä 5-4-5 tasotukseen, se lahjahan oli Tuomasta varten. Ja niin kuin siellä Raamatussa sanotaan, niin kuka oli se Tuomas? En Tuomaksesta puhu tällä kertaa sen enempää. Mutta kyse on siitä, että mikä on meidän niin kuin näkövinkkeli antaa ihmisille niin kuin vapaus palvella. Koska se, mitä minä ja Sirja yhdessä ja erikseen tehdään, sitä ei tee kukaan muu Suomen maassa. Ei kukaan muu. Toisin sanoen, meidän pitäisi tajuta se, että sama pätee totta kai jokaiseen muuhun kuin Jeesuksen omaan, jolla on ainutlaatuinen kutsu, paikka, profeetallinen tehtävä. Se, mitä me voidaan tehdä, sitä ei tee kukaan muu. Mutta ajatelkaa, kuinka ihana niin kuin lahja. Se, miten esimerkiksi Jeesus mua käyttää, se kertoo ihmisille, jotka ei ole vielä uskossa, niin mä pyydän, että hei, saanko mä rukoilla sun puolesta, että mä tiedän niin kuin Jeesuksen sydämeltä, mitkä on sun armolahjat, ja miten sä voisit toimia Jumalan valtakunnassa, jos sä otat Jeesuksen vastaan niin kuin pelastajana. Niin erässäkin Tampereella, kun mä olin, niin mä menin Nyssessä, oli 2 pysäkin väliä, niin siellä oli yksi nuori nainen menossa Frantsilaan, niin kun se oli opiskelemassa eräoppaaksi. 2 pysäkin välin aikana mä rukoilin sen nuoren naisen puolesta ja sillä oli rukouksella koskettamisen ja parantamisen armolahja. Mä kysyin, että otatko sä Jeesuksen vastaan parantajana ja pelastajana ja mestarina ja sen jälkeen nämä armolahjat aktivoidaan. Asia kävi, mä rukoilin tytön puolesta, tyttö rukoili mun puolesta. 2 pysäkin väliä. Hän tulee uskoon, rukouksella koskettamisen armolahja toimii, hän käyttää sitä heti, hän osaa heti sitä käyttää oikein. Hän on heti kiitollinen siitä, että hän on saanut valtavan taidon, valtavan kyvyn. Ja itse asiassa hän itse sanoi, että hän oli Jumalalta pyytänyt apua ja viisautta, että hän haluaisi sen eräoppaan koulutuksen lisäksi itselle muitakin taitoja, jotka sopisi siihen työhön. Ja 2 pysäkin väliä. Ja hän saa uuden ammatin, hänelle annetaan mahtava lahja, hänestä tulee Jeesuksen oma, hän tulee pelastukselle sisään. 2 pysäkin väliä linjaus. Toinen tilanne oli, mä olin yhdessä New Age-keskuksessa silloin töissä, kun mut pyydettiin töihin, mä sanoin sille, että se ehto on, että mä tuun New Age-keskukseen töihin, mä saan evankelioida täällä täysin vapaasti, mä saan tehdä Jumalan valtakunnan asioita ihan niin kuin mä tykkään. Ja se toimitusjohtaja sanoi, selvä, ole hyvä, sä saat tehdä, kunhan sä kerrot meille, mitä sä teet. Ja siinä hetkessä siellä oli yksi
ratsastuksen opettajaisia eteisessä teellä, sen toinen kollega oli siellä sisällä hoidossa. Mä koin hengessä, mä kysyin siltä, että voisiks mä rukoilla, että Jeesus paljastaisi mulle tavallaan, minkälaisia armolahjoja sulla on ja miten sä voisit olla Jeesuksen käytössä. Sanoin, että okei, rukoile vaan. Mä rukoilin asioita, mä kerroin asioita Jeesuksen sydämeltä sille ihmiselle, semmoisia asioita, joita vaan Jumala on tiennyt, ja näin meillä tuli keskinäinen luottamus. Sitten hän halusi ottaa Jeesuksen vastaan, hänellä oli yllättäen rukouksella koskettamisen ja parantamisen armolahja. Se armolahja otettiin käyttöön, hän rukoili mun puolesta, se armolahja toimi heti. Jälleen kerran aikaa meni 15 minuuttia, hänellä on uusi ammatti, uusi paikka Kristus ruumiissa, armolahja toimii heti. Ja hän oli jälleen kerran hyvä, puhdas sydäminen, vilpitön ihminen. Toisin sanoen tässä on se, että ne, jotka tulee mun ja Sirian ministerin luokseen, niin katsokaa, millä sydämen asenteella te olette. Jos te olette vilpittömiä, jos te olette tosissaan, jos te haluatte oikeasti mennä eteenpäin, me kerrotaan kaikki teidän armolahjat, me kerrotaan teidän kutsu, me kerrotaan, mihinkä se vaellus on jäänyt kesken ja mikä on tavallaan se suunta, että sä pysyt siinä kaidalla tiellä, sä pysyt siinä, mihinkä Jumala on sut johdattanut ja kukaan ei pysty viemään sua harhaan. Koska se, minkä takia Suomen Sionissa on taistelu, koska monet ihmiset haluaa vaan pitää kiinni niistä vanhoista tutuista tavoista. Ja nyt todella on viimeisiä hetkiä päästää irti kaikista sidoksista, päästää irti kaikesta vanhasta ja ottaa minut ja Sirian ja jokainen muu, jolla on profeetallinen tehtävä, ottaa tekemään sitä työtä, mihin meidän kutsu on. Et nyt kun Sirian on paikalla, niin mä voin kertoa muutamia ihania asioita. Et kun meillä on molemmilla, meillä on myyntimaailman, markkinointimaailman koulutus. Me molemmat voidaan olla yritysmaailmassa kouluttamassa myynnin henkilöstöä, me voidaan olla kouluttamassa johtajia, me voidaan olla katsomassa, että siellä tiimeissä menee asiat oikein, me voidaan olla kouluttamassa konsultteja, jotka tekee niiden ihmisten kanssa töitä. Meillä on myös siihen lahja. Et totisesti meillä on lahjat elää todeksi, että Jeesuksen rakkaudellinen viisaus on kaiken tiedon yläpuolella. Totisesti tämä ei ole meidän korottamista, vaan tämä on Kristuksen ja hänen viisauden korottamista. Ja tavallaan sitä, että Jeesus haluaa sanoa, että meidän sydämelle on laskettu se, miten tässä ajassa ja maailmassa kaikki tehdään niin, että toisen hyvä ei ole toiselta pois. Ja niin, että me ollaan reiluja toisiamme kohtaan. Niin, että jos työntekijällä on luovuutta, viisautta, kykyä, taitoja, se valjastetaan käyttöön. Hän saa siitä myös kohtuullisen korvauksen ja bonuksen. Työnantaja saa oman bonuksen ja palkan. Ja asiakas on tyytyväinen, että asiat tehdään uudella tavalla. Mutta koska näköjään Suomen kansalla on se, että täällä yritetään vähän niin kuin viimeiseen saakka tehdä asioita vaan jollain ihan perussapluunalla, ihan perusjohtamistasolla. Ja me ei ymmärretä sitä, että Kristuksen rakkauden lahjat, kaikki luovuus, kaikki se yliluonnollinen viisaus, se pitää kutsua esiin kauniisti, persoonallisesti, taidokkaasti, pehmeästi. Se on tietyllä tavalla kuin, lapsi. Ei sitä voi käskeä, että hei, nyt sun pitää luoda, nyt sun pitää synnyttää. Tää kuuluu sun ruutuun, sitten nämä hommat. Ei käy, ei käy, ei käy, ei käy. Todellakin tästä kansasta riittää jo tämä tavallaan tämä alkeellinen johtamistaso, että ihmisiä johdetaan aivan väärin. Ja nyt on todella aika mennä siihen, mitä Ruotsissakin tapahtuu, pehmeeseen johtamiseen, arvojohtamiseen, johtamiseen rakkaudella, johtamiseen pehmeydellä ja kutsumalla taidokkaasti ja tyylikkäästi lahjat ja luovuudet esille ja niin, että me annetaan niille ihmisille myös kunnon palkkio siitä, koska muutenhan käy vaan niin, että okei, joku tulee vetämään siellä koulutukseen, se kouluttaja lähtee pois, viikon kaksi ne asiat voi pysyä siinä, mutta sen jälkeen kaikki palaa takaisin, koska se kokonaisuus ei ole reilu. Nyt on aika, että me ollaan reiluja, nyt on aika, että me annetaan vähän siitä omasta, jotta yhteinen hyvä
kaikkien paras tulee todeksi ja Suomi voi nähdä uuden ajan. Jeesuksen nimessä, aamen.